tosi paljon niin kuin tykännyt tehdä ja sitten vanhemmat on auttanut siinä että kuskannut mua treeneistä toisiin. Ja itse sitten kuitenkin, että mä mietin silloin, kun mä oon ollut sitten joku 14-vuotias, 13-vuotias, että mikä tulee olemaan mun laji. Että se oli kuitenkin se yleisurheilu, lentopallo sieltä sitten tuli. Niin kuin, että nämä kaikki muut oli ehkä, että ne oli kesän tai jotain. Mutta sitten siinä kävi niin, että oikeastaan lentopallo valitsi mut. Mulla on ollut kyllä vanhemmat jotenkin niin kuin, sanotaan kaikki kaikessa ja he on niin kuin ollut siinä tukemassa. Ja sitten kun mä oon ehkä ikäni nähden menestynyt jo nuorempana, niin sitten mulla on ollut sen kanssa vähän vaikeeta. Mutta jotenkin niin kuin mä muistan sitten ensimmäisenä, että vanhemmat on niin kuin siinä kohti uskonut ja luottanut. Ja toki sitten valmentajat, että ne on luonut sitä uskoa ja niin kuin kertonut niistä omista hyvistä puolista ja että susta on niin kuin tähän ja tähän. Mutta sitten tänä päivänä nyt vasta kolme vuotta ollut niin kuin psyykkisessä valmennuksessa, että jos semmoiseen olisi jollakin lailla ollut sit mahdollisuuksia aikaisemmin, niin se on aivan niin kuin loistava. Oletko koskaan kokenut, että nuorempana urheilijana, että sen urheiluuran yhdistäminen muuhun elämään olisi hankalaa? Sanoit, että sä oot tosi nuoresta asti ollut siellä ihan Suomen kärjessä ja sitten heti ulkomailla. No jotenkin mä oon taas itse, että mulla on ollut se urheilu. Oikeastaan mulla on vanhemmat kannustanut siihen, että hoida koulu. Että kun sä hoidat koulu, niin sä saat treenata niin paljon kuin sä haluat. Että heille oli tärkeää, että kuitenkin niin kuin se puoli ja yleissivistys hoidetaan sieltä niin kuin kuntoon. Ja tätä kautta tuli sitten myöskin se, että mä olisin varmaan itse ehkä lukion aikana jo saattanut lähteä, mutta sitten silloinen valmentaja ja vanhemmat teki sen päätöksen, että kävisi lukion Suomessa loppuun ja kehittyisi pelaajana ja pelaisi nimenomaan. Sitten eihän mä liikaa kerennyt kuitenkaan pelaan kuin 3 vuotta, niin hakisi sitä kautta sitä kokemusta. Mutta mä oon saanut silloin, mä oon ollut sen 19-20, kun mä oon lähtenyt Suomesta ja sitten silloiset joukkuekaverit Ranskassa kysyivät, että eikö sä opiskele mitään, että sä vaan pelaat. Ja mulle se oli niin kuin unelmien täyttymys, että mä vaan pelaan, että nyt mä saan olla ammattilainen.